valmis lähtemään, tuli lentopaikalta OK-merkki, eli valmis. Armatkaa. 3, 2, 1. Aja. Ja sinne kirkkaalla vedellä ilmeisesti taitaa olla Janne Toimikala ensimmäisenä vihreällä. Ja Venikkönen on vihreällä vedellä toisena Juhis kolmantena. Ile meni juuri Juhiksesta edelle. Nousi kolmanneksi. Janne K. tasaisella vedolla menossa ensimmäisenä. Ja Ile ottaa kiinni siellä. Ile on nyt noussut toiselle tilalle. Janne K. on aivan perässä. 2 valkoista kopteria tuolla patterimutkassa. Meneekö ihan siellä yksi ottaa joudut osumaan maahan. Pääsee jatkamaan nyt. Ja Janne edelleen johdossa ja Ile perässä tästä Elisa-suorasta. Janne menee ST5 suoralla ja batterista Ali. Ile perässä on Janne on ottanut selkeästi etumatkaa lisää Ileen. Ottaa kohta kierroksella ohi. Siinä on, mutta ottaa myös osuman tuohon lähtöporttiin. Juhis putoaa. Janne ottaa myös osuman lähtöporttiin, mutta ei putoa. Pystyy jatkamaan sitä oikein hyvin. Batterimutkassa menee ottaa hiukan pitkäksi tuon linjan. Ile on nyt meni ottamassa batteriportista läpi ja Janne on menossa tällä hetkellä, jos ei onnistu torppaamaan, niin selkeä voittoon. Ja Ile ottaa osuman lähtöporttiin, oli toiselta tilalla tällä hetkellä ja ei ehkä pääse enää jatkamaan tosta. Ei, oliko se Janne vai Ile? Monesta kierros. Ja Janne tulee siellä voittajana maaliin. Siinä on 1000 euroa välittömästi hänelle. Nyt Mikkanen on ilmassa vielä. Toinen tila tulossa hänelle. Ilmeisesti meillä on 2 kopteria. On jo torpannut. Ja Mikkanen ottaa toisen tilan siellä. Ja se on ihan sama laittaa vaikka kopterin palaseksi tuon jälkeen, kun on ottanut siitä palkintorahat itselleen. Ja Ile kolmantena. Juhisi taisi olla ensimmäinen torppaaja. Varmasti saadaan lopulliset tulokset vielä tuolta spottaajilta, mutta finaali voittajana siis Janne K. Valkoilla ja Veikkanen. Ja kolmantena Ile FTV Juhiset päätyi torppaukseen kuin DNF. Se oli erittäin hyvä finaalierä. Ja ilmeisesti tällä kohdassa välittyy myös näitä hieno riivon, mutta video-ongelmia. Voittajan spotteri. Voittaja. Ai sun ansiota. Sä osuit porttiin, oliks? Sä torppasit. Niin sit mä tulin läpi. Menikö se maalista läpi? Häh? Menikö se maalista läpi tossa maalilla? Vaikea sanoa. Se lähti ylöspäin, niin mä veikkaan, että se olisi yläri. Menikö yläpuolelta? Joo, mä tulin maaliportista ja sit nappas. Mä en tiedä nappasko antenni vai mikä. Se tuntui siltä niinku, että... Se lensi sille niinku tuulen. Katso sijapaa. Mä en oo varmaan... Mä katsoin vaan, että nyt mennään portista ja sitten napsahti. Kolmas. Mä en tiedä. Tuliko se maaliin niin kuin? Niin, mutta hyvät niin. Niin, mä en tiedä. Kun mä meni kulmamaaliin, niin paljon savua oli, että mä en nähnyt tosta patteritunnelista vetää. Törmäsin läpi. Joo, mä meni läpi. Eli 2. Kolmannen.